sitten kun saa näytellä. Jep, mä olin sanomassa samaa. Se kun on ollut tosi hauskaa just ylipäätänsä. Ja sit kun tauoilla saa piirtää. Ehkä se, että saa niinku näytellä tässä ja niinku olla Risto. Joo, ja olla Nelli. Ja sit kun saa niinku tehdä kaikkea, mitä ei niinku ehkä muuten saisi tehdä. Just niin. Mulla oli tolleen vielä tässä ihan sillä kerralla. No, eipä oikeastaan. Kaikki on jäänyt. Kaikki on kivoja ollut jo. Silleen. Kyllä mulla on varmaan joku. Niin, me oltiin täällä ekan kerran. Se on jäänyt mulle mieleen. No ehkä se, kun me kuvattiin uima-altaalla. Mä en ehkä tiedä. Ei ehkä silleen erityisesti. Kaikki on tavallaan jäänyt mieleen silleen. Musta se samalla tavalla. Joo, mullakin kyllä. No ihan saman kysymykset, samat kysymykset mitä äsken. Ei mulla oikeastaan, koska kaikki on niin hyviä. Mulla ehkä se vahtokarkkilaulu, se on kiva. Vahtokarkki, se on jossain täällä. Joo, Sylvesterin äiti puutos. Mulla ehkä se ihan vika, se hulapaloo kappale. No tästä on tulossa ehkä vähän jännittävämpi kuin muista ristoräppäistä. Tai no ehkä vähän samantyylinen kuin ristoräppäjä Sevillan saituri, mutta sitten kuitenkin niin kuin ehkä vielä jännittävämpi. Tai ehkä niinku, mut kuitenkin tosi, sopii kaikille, hauska, ei mikään. Tää on hauska, mutta siinä on myös sitä jännitystä. Kyllä. Ja musiikkaalinen. Totta. Tästä on tulossa energinen. Ja tosi hyvä. Risto räppäjä ja pullistelija elokuvateattereissa tällä viikolla. Ihan mahtava. Risto räppäjä ja Väärä Vincent. Pullistelija. Risto räppäjä ja Väärä Vincent.